Joo, mä oon Pyhäjoen Jukka Jukkis. Ja miten tämä alkoi? Tämä aina on niin kun systeemisyydessä yksi keskeinen ajatushan on sattuma. Niin sattuma, että tämä teema on täällä, on aika merkityksellinen, koska sattui olemaan niin, että meillä oli verkostokonsulttikoulutus, meillä oli 60 opiskelijaa tässä tilassa ja oli systeemisen koulutus naapuri. Ja sitten rupesi tulemaan meillä puheita, että mun pitäisi itse asiassa olla vähän niin kuin tuollakin, kun oli semmoitteita ihmisiä, jotka oli systeemisyydessä ja verkostokonsultteja. Täälläkin on verkostokonsultteja paikalla tänään aika paljon. Kiva nähdä teitä siinäkin positiossa. Eli on ihmisiä. Tuli siitä ajatus, että pitäisikö yhdistää, pitäisikö ruveta puhumaan, että mikä yhdistää, koska työntekijät tunnistaa jotakin kehoissansa, ajatuksissa. Näissä on aika paljon samaa, jotain mielenkiintoista. Ja itse asiassa nämä sanojen aukaiseminen on hirveän tärkeää. Ja niistä puhuminen ja käsitteistä, koska Richard Pannerilla esimerkiksi on sellainen sanonta, että asiat, joita et voi laittaa kottikärryyn, ne pitää avata. Tuolin voi laittaa kottikärryyn ja viedä tästä huoneesta ulos. Mutta dialogisuus, voiko sen laittaa kottikärryä ja viedä tästä huoneesta ulos? Tai systeemisyyden, voiko laittaa tai osallisuus, tai mitä asiakaslähtöisyys, voiko sen laittaa kottikärryä ja viedä tästä huoneesta ulos? Ei voi. Ne pitää avata, niitä pitää ajatella ja rakentaa ehkä siltaa. Me ollaan niin menetelmäkeskeisiä oltu täällä, että meidän pitäisi ehkä ajatella, että mikä meillä on yhteistä. Mikä on se paradigmaattinen? Mikä on se isompi kuva, mitä me ollaan rakentamassa? Ja siihen, ja oli hienoa sitten, että tämä mahdollistui. Silloin mietittiin näin ja sitten tämä syntyi. Eli sattuma. Ja tämä on, useinhan meidän työelämässä me puhutaan, tai meidän asiakastyössäkin, että voisi metaforisesti ajatella, että onko tämä sakkia. Tehdään siirtoja ja tapahtuu sellaisia. Ei ole mun mielestä. No onko tämä rulettia? Heitetään ihan sattumanvaraisesti vaan pyöriin. Tulee joku numero. Ei ole mun mielestä rulettiakaan. Mun mielestä on pokeria. Siellä on joku yllätyskortti, jokerikortti, jonka kanssa. Ja mä luulen, että kun te lastensuojelutyötä tehneet, niin tämä ei ole sakkia, mutta ei tämä ole myöskään rulettia, vaan se on pokeri. Saatte ehkä metaforista kiinni. Joo. Nyt menikö tuosta eteenpäin? Mä ajattelin, että mä kerron, mulla on 10 minuuttia aikaa tai vähän vähemmänkin, niin kerron tarina. On mulla tuolla muutama dia sen jälkeenkin, mutta jos katsotaan, jos keritään sinne asti. Tapaus Miljoona Matti tulee siitä, että, no kerron siitä ehkä, no se liittyy siihen, että miksi tämä on nimettänyt tämän Miljoona Matiksi, ja Matti ei ole oikeasti tämän asiakkaan nuoren miehen nimi, mutta jotenkin se vaan Miljoona ja Matti sattui hyvin. Miljoona on syrjäytymisen hinta, oli silloin Kajanojan mukaan, mutta nythän se on melkein 2 miljoonaa, että se voisi olla 2 miljoonan Mattikin, mutta oli siis keissi yhdessä paikkakunnalla, jossa oli tämmöinen nuori mies ja oppivelvollisuus, 3 vuotta ollut aika jumissa, palvelujärjestelmä, paljon toimijoita mukana, kasautuvaa asiakkuutta, on montaa eri tahoa mukana. Ja yritetty paljon, on pidetty verkostopalavereita ja varmaan systeemisiä palavereita ja jos jonkunlaista, dialogisia palavereita ja jos jonkunlaista, yritetty paljon. Mutta muutosta ei ole saatu Matin elämässä aikaiseksi. Ja mitä rupeaa tapahtumaan systeemissä? Toivottomuus valtaa mieltä, alkaa syyttelyt. Syytetään vanhempia, syytetään Mattia, syytetään historiaa, Matin elämää, syntymää, mitä vaan, toisia viranomaisia. Rupeaa olemaan tämmöinen. Mutta paljon on myös toivottomuutta. Toivottomuutta pinnassa. Ja niin kuin ajatus, että ei tässä ole paljon tehtävissä. Mutta sitten siellä oli yksi sellainen koulukuraattori, joka ajatteli, että tässä pitää vielä toimia. Lähti kotikäynnille, tapasi Matin, teki verkostokartan Matin kanssa. Ja sieltä tuli sellaista, mikä ei ollut esiintynyt missään näissä 3 vuoden aikana olevissa työskentelyissä. Tuli esille tämmöinen lapsuuden ystävä, isoveli, joka ei asunut kotona, ja serkku. Nämä olivat Matille tärkeitä. Ja ajattelin, tälle tuli niin kuin toivo niin kuin tälle kuraattorille, että nyt pitää kutsua vielä verkostopäällikön ja kutsua nämä paikalle. Ja niin hän kutsui ja pyysi, että siellä oli paljon jännitteitä, minut ulkopuolisena vetään sitä
sitä tilannetta ja haastattelee. Ja sitten aloitettiin haastattelemaan, mutta ennen sitä, kun tuli, kutsuttiin ihmiset paikalle ja edellisenä iltana kuraattori soitti. Et opettaja sanoi, että se ei tule aamulla, se oli koululla vielä se palaveri, että ei hän tule, ei hän tule. Sitten se oli sanonut, että tuun, että on koulunkäyntiin liittyvä juttu. Ja sitten soittaa mulle se kuraattori, että mitä tehdään, että opettaja ei tule paikalle. Mä sanoin, että onhan se aika ikävä asia, että Matin koulunkäyntiä ollaan käsittelemässä, jos ei opettaja ole paikalla. Mutta ei voi, ketään ei voi pakottaa. Ne tulee, ketä tulee. Tehdään niillä, mitä on. Ja aamulla mennään. Ja yllätys, tapahtuu taas yllätys. Se toivonsa tai toivoton, kumpi se sitten oli, erityisopettaja tuleekin paikalle. Okei, jostain on siis yön aikana hänelle tullut pieni toivon kipinä. Että hän saapuukin paikalle. Ja aloitetaan sitten se palaveri siinä ja on sovittu sitten vähän puhuminen ja kuuntelu erotettu toisistaan, että koska tiedätte, että jos saa koko ajan kommentoida, niin sitten se kuuntelu heikkenee ja niin edelleen. Niin sitten haastattelen Mattia. Matti sanoo, kysyn, että kun asiat on mennyt sulla hyvin, kun puolen vuoden päästä sun oppivelvollisuusikä tulee täyteen ja asiat on mennyt hyvin, miten ne on ja mitä sä oot itse tehnyt ja muuta. No mulla ilahduttaa se, että mulla on päästötodistus. Sitten muuta. No mitä sä oot itse tehnyt? Että sä oot saanut sen päästötodistuksen. En mä tiedä. Aika tyhjä, siinä on kirjuri, joka kirjaa. Fläppi on tyhjä. Millaista tukea sä oot saanut? En mä tiedä. No, selvä. Ja kaikki. Sitten jotain sellaista hyvin pientä. Aika tyhjä. Mikä sua huolestuttaa? No etten mä saa sitä päästötodistusta. Okei, no mikä sitä huolta voi huojentaa? No en mä tiedä. Okei, siinä. Sitten haastatellaan isä ja äiti. Okei, siinä tulee vähän. Miten te olette, kuulitte, Matti haluaa päästötodistuksen. Se on sen Matin tavoite. Siellä se on. Miten te olette? Vähän kertoo. Juu, kyllä me ollaan yritetty. Mikä huolestuttaa? Ettei tästä taaskaan tule mitään. Että tämä on ihan kauheata, ettei tästä tule mitään. Sitten haastattelen. Siellä on se isoveli. Ja olikohan se serkku, niitä on kuin kaksi paikalla näistä kolmesta. Ja, no te kuulitte, että Matilla on tämmöinen unelma. Se haluaisi päästötodistuksen. Oletteko te ollut jotenkin tässä matkassa mukaan? Joo, ollaan oltu. Itse asiassa kun me mennään duuniin, niin me ollaan käyty aamulla herättämässä Mattia. Tuotu se kouluun. Sellaista olette tehneet. Joo. No, ja hyvä. Ja sitten tässä vaiheessa ponnahtaa se erityisopettaja pystyy palaverissa. Hän tietää, sanoo näin, hän tietää, että hänellä ei ole lupa puhua, mutta hänen on pakko puhua. Sitten mä katson, että mun tehtävä on johtaa tätä palaveria. Mun on johtamistehtävä. Mitä hitsiä, että jos mä annan ton puhua, niin kohta tuo puhuu toi psykiatrinen puoli, kohta tuo puhuu lastensuojelu. Kaikilla on varmaan paljon asiaa. Mutta sitten mä näen myös sen opettajan silmistä jotain sellaista, että joka muistuttaa mua historiasta. Ja mun on annettava sen puhua. Ja se sanoo, että tämä on paras palaveri, mitä on koskaan ollut. Mä sanon, että eihän tämä ole vielä puolessa välissäkään. Sitten se kysyy seuraavaksi, milloin pidetään tauko? No, että ihan just itse asiassa, kun nyt on haastatellut perhekunta, niin pidetään tauko, niin sitten mä rupean haastattelemaan teitä työntekijöitä ja viranomaisia. No hyvä juttu, hänen pitää mennä ilmoittamaan rehtorille yksi asia. Tämä on selvä mies sitten. Ja niin, ja sitten haastatellaan perhe tai työntekijät ja tehdään suunnitelma, miten jatketaan. No se, siinä ei mitään kauhean ihmeellistä. Ja palaverin jälkeen Matti kulki näin, mutta erityisopettaja kulki näin. Ja se mitä se teki, että mä selvisin, että mitä se oli sinne rehtorille mennyt ilmoittaa. Että se oli mennyt ilmoittaa, että tulee kaksi ulkopuolista ruokailijaa. Se otti ne jätkät siitä, sen isovelin ja serkun, ja mennään katsoa, missä se mun luokka on, ja mennään syömään ja suunnitellaan tarkemmin tämä juttu, miten tämä saadaan menee. Ja siitä, sitten meillä oli tämmöinen koulutustilaisuus, siellä oli ollut reflektoimatta seuraamassa tätä tilaisuutta, jäätiin sinne. Mä näin sen opettajan. Sen jälkeen siinä, mä kysyin, että mikä sulle siinä palaverissa oikein tuli? Että tiedätkö sä, että se vastaa mulle, että kyllä minä opetan. Mutta nyt ei ole koskaan ollut sellaista tukea, että joku toisi ne sinne kouluun, Matti. Että kyllä minä Mattia opetan. Ja nyt niin kun, tää oli se, niin kun se muutos. Ei siellä Matti ollut sellainen, että jes nyt lähtee. Mutta Matti sai päästötodistuksen. Ja Matin asento muuttui. Ekana varmaan tarvittiin muutama
todistusaineisto, että ne jätkät tulee hakemaan, ne tuo kouluun ja se on siinä. Eli läheiset voimavaraksi, opit. Eli laajennettu perhekäsitys, usein meillä on hyvin vielä ydinperhekeskeinen ajatus, ne serkut, kaverit, ystävät mukaan Saarikan mallin mukaisesti heti alusta lähtien. Toivottavasti se on Suomen tapa tulevaisuudessa. Ja muutos on systeeminen. Muutos missä tahansa kohdassa, yksittäisessä. Voi lähteä tuottaa mitä tahansa. Verkoston asiakas ei ole vain se Matti, vaan se koko hoitava systeemi. Siinä oli laaja iso porukka, kuten voitte kuvitella. Ja nyt se opettajan toiveikkuus oli se. Hän oli asiakas. Hänen muutos lähti tuottaa muutosta. Ja toimintojen integraatio niin kuin arjen kannalta mielekkäästi. Että ne palvelut on asiakkaiden tarpeita vastaan. Ne on lähikehityksen vyöhykkeellä, vykötskimaisesti sen siellä. Ja keskeistä ei ollut menetelmä, vaan että oltiin se kuraattorin toiminta, hänen tekemiset ennen sitä palaveria ja sitten nämä, että saatiin voimavaroja kytkettyä yhteen. Ja otan vaan sen yhden vielä tuohon. Siis silloin se kysymys on, että yhteistoiminta on voimaa, onko? Ja meillä on varmaan kaikista näistä kokemuksia. Sinänsähän tässä ei ole mitään uutta dialogisuudessa, eikä oikeastaan systeemisyydessä, mutta Antti Eskola on sanonut, että yhteisestä päämäärästä huolimatta tilanteen rakenne tai dynamiikka tuottaa voimia, jotka johtaa ei-ajattuun tuloksiin. En mä usko, että kukaan menee johonkin verkostopalaveriin sillä mielellä, että nyt mä laitan sekaisin ton sopa. Nyt tällä kertaa mun päätavoite on, kun mä menen tuonne huoneeseen, että nyt laitetaan soppa sekaisin. Päinvastoin vaan ajatus, että ehkä tänään tapahtuisi jotain mielekästä. Ja sitä kautta tämä ulkopuolinen ohjaaja on, että ratkaisu oli ulkopuolinen ohjaaja. Ja sitten kysymys on, että miten saadaan myönteistä kasautumisvaikutusta. Ja sitten toisaalta, että se ei vielä riitä, onko meillä moniammatillinen tiimi, vaan pystyykö se tuottamaan riittävästi järjestäytyneisyyttä, joustavuutta ja ongelmien monipuolista hahmottamista, josta Jaakko Seikkula omassa väitöskirjassaan kirjoittaa. Kiitos.